Erittäin loistavaa päivää kaikille. Elettä heinäkuun puolta väliä ja tällä kertaa ollaan saavuttu Hossan kansallispuisto ja Umpivalakkeiselle. Ja täällä ollaan toista kertaa videontekohommissa ja laitetaan tuonne ylös linkkiä ensimmäisestä videosta, miten silloin kävi. Ja tällä kertaa keli on tämmönen pikkusen tuuleksi ja parisenkymmentä astetta lämmintä. Ja pääasiassa vetoa uistellaan ja mahdollisesti kokeillaan myös jikihommia, jos nähdään kaikoluottamissa semmoisia parempia ahvenia. Ja kohdekalana tänne iso ahve ja mittataimen, niin laitetaan pikkuhiljaa vieheitä siiman päähän ja katsotaan, miten tänne on kalaa syönnillä. Aloitetaan päivä uisteluhommilla ja vieheksi valikoituu tällä kertaa kaveri, merkkinen Vendeis Vaappu, tämmönen muikkuväritys, ja toiseen vappaan laitetaan tuo Jessen vähän samanvärinen väritys oleva vaappu, ja lähdetään näillä uistelemaan ja sillä aikana viritellään noita luonnonsyöttejä ja sitten noihin muihin onkin. Eli kaksi kalastajia, niin saadaan neljällä vavalla kalastaa. Ja näihin sivuvappoihin laitetaan sitten nuo plaanarit, niin saadaan vähän tuota kauempaa uisteteltua. Ja kalaa sitten ei niin pelkkä tuota venettä, niin saadaan tuolta vähän sivumpaa kalastettua ja isommalta alueelta. Ja eipähän siinä, niin laitetaan viehet vettoon ja nautitaan kesää ilmasta. Tässä ollaan pari kerrosta souvettu jo ympäri tätä lahukkaa. Nyt on ensimmäinen kala kiinni. Ei ole plaanari kyllä lauennut, mutta nykii kyllä siihen malliin, että onko ahve vai tae. Eka tuosta plaanarista tuo noin, niin helpottaa tuota. Ei kovin isolta vaikuta, varmaan jos on taimen, niin alamitta. Sillä se potkiutuu. En päästä tätä aurinkoa enää, että minkä kohdan se oikein on. Joo, ei pienihän tämä on. Alaa mitään. Otetaan mä tuohon haaviin kuitenkin, niin ei se enempää vahingoita tämän kallia. Saahan näytille kuitenkin. Se saatiin siellä. Katsotaanpa, miltä se kala näyttää ja niin kokoinen se on. Komia taimen, mutta alamitta. Laitetaan takaisin kasvamaan. Ei ole tähän kaverin vaappuun nyt oikein kalaa iskenyt, niin kokeillaanpa samaa väristä, mutta eri mallia seuraavaksi, niin katsotaanpa Elikkä tosiaan viehenä meillä nyt äskettä oli tämä kaverin Vendeis. Laitetaan se pois ja sitten seuraavaksi laitetaan tämmönen kuusamo uistimen tämmösen santeri. Ihan muikkuväritys tämäkin, niin 9-rammanen, niin 90 milliä pitkä. Kokeillaanpa tätä. Saataisiko yhtä syvemmälle menemään? En ole ihan varma. Tämä on niinku ahvenelle ja kuhalle tarkoitettu, mutta miksi ei jalokalollekin? Kopastan tätä seuraavaksi. Justiinsa kun rupesi, että on vähän uistinta, niin laskemaan santeria, niin kalaa tarttu tähän toiseen vappaan.
Olisi jopa vähän paremman tuntunen, kun... Veti jopa vähän tuota jarrulla tuota siimaa. Todennäköisesti taimen. Tosiaan äsken puhuin, että jos saa syömälle uimaan tuota santereeva. Samanlainen nokkalevy näkyy olevan, niin tuskin paljon syvemmälle mennään. Tämä on mielenkiintoinen, on yhtä parempi. Tässä tosiaan rasva eväätön, niin se on 50 senttiä ja eväälinen on sitten 60 senttiä. Aika hyvä kokoinen kala pitää olla, että jos mitallista halutaan. Niin. Kevyestihän tämä tullut, että ei tämä hirveästi hanttiin pistä. Hyvin se potkittuva. Ei ole vielä nähty, minkä kokoinen se on. Samanmoinen. Ei ole paljon isompi kyllä ainakaan. Tähän haavilla ylös, niin ei vahingoteta kallaa tässä enempää. Kumihamas haavi, niin... Hyvää noille kalloille. Noniin, elähän mitään. On tämä pikkusen isompi kuin edellinen kuitenkin. Ei ole tämäkään. Ei tämä mitallinen ole vieläkään. Katsotaan, onko pahasti kiinni. Katsotaanpa. Koukku saatu irti kalasta ja aletaanpa kahtumaan, minkälainen on ennen kuin päästetään vapauteen. Semmoinen veikkasi, semmoinen 40 tämä kala on. Vaikka niin komian näköinen, mutta ei ole mitallinen kuitenkaan. Päästetään takaisin kasvoon. Siellä on seuraavaa kalaa taas kiinni. Nyt tarvitaan tähän just tähän santerivaappuun. En kerennyt paljon uistattakaan, kun se tarttuu. Rupesin virittämään seuraavaa onkea taas. Niin. Katsotaanpa, minkä kokoinen on. Tuntuu ihan ok. Katoahan, tää hyppii pinta. Ei oo iso, samanlainen taimi mikä äskenen oli. Tämä otti ihan tuosta pintakalavusta. Eihän tämä varmaan monessa metrissä uin. Niin. Mistä se tämä oikein on kiinni? Onko tuo kyleistä kiinni? Niinkö se näyttää? Tee se tuolle. Jospa ei pahasti oo kiinni. Onpa erikoisesti. En ole kyllä tuolle ollut taime ennen kiinni. Joo, otetaanpa tämäkin haavi, niin ehkä fiksuun. Noin, se on siellä. Tässä saattaa kestää vähän aikaa, kun irrotellaan. Saattiin santerivaapun lähi kalaa, että ei tämä pelkästään kuhalle ja ahvenelle ole kuitenkaan. Ihan taimenellekin toimii. Vähän hiljainen hetki tässä, niin laittaa uistimet ylös vähäksi aikaa ja käydään tekemässä tuleet tuohon ja syöpästään. Ja jatketaan sitten tunnin parin päästä viimeistään niin kalastelloon. Käydään varmaan ekana ikihommia kokeilemassa tuolla pienemmällä puolella, mutta katsotaan sitten syönnin jälkeen tarkemmin, että miltä vaikuttaa. Mutta säästetään noita kalastustunteja tuonne iltaan ja käydään nyt tässä vaiheessa syömässä, niin parempi sitten jaksaa sitten illalla kunnolla kalastuttaa. Lähdetään tekemään ruokahommia seuraavaksi.
Siinäpä se tunti pyörähti syyessä ja nyt lähdettiin soutelemaan tuonne lammen toista päätä kohti tuonne pienemmälle puolelle. Ja kello lähestyi tosiaan ilta 9 ja käydään nyt hikailemassa ja kokeillaan summassa, jos ei luottamista löydetä kaloja, niin katsellaan noita syvyyskäyriä vähän semmoista hyvään penkkaa sieltä. Ja tosiaan tähän mennessä sanotaan, että puolisenkymmentä taimenta saatu venneeseen asti. Semmoista 35-40 maksimissa ollut, niin aika pientä vielä ollut, että toivotan, että illan päälle alkaa isompikin syömään. Ja tosiaan ollaan nyt venneellä liikkeellä, niin veneen vuokrattiin tuon luontokeskuksen kautta, niin on tässä umpparillakin, niin on muutama vene, mitä voimme käyttää ja saada, niin tänne kun tulee, niin ajoissa kannattaa jo soitella ja varata, niin ei ainakaan ilman. Ja katsotaan sitten vähän huomisella sääennustetta, että käydäänkö tuolla eri järvellä pitkällä vaellolla kalalla, ja sielläkin oli venneitä vuokrattavana, niin vuokrattiin sieltä etukäteen, niin päästään sinnekin sitten veneellä kiertelemään, niin ihan mukavaa vaihtelua rannalta kalastukseen. Mutta kalastetaan tämä kuitenkin tänään, tämä umppari, ja katsotaan, onko se loppuilta yhtään parempi, niin kokeillaan nyt seuraavaksi sitä jikihommaa, niin mennään tuonne pelipaikkoille. Hiljaa, mutta varmasti. Tultiin tähän nyt pienemmälle puolelle ja pyöritään semmonen 15-20 metriä tuosta rannasta. Ja tässä on semmonen 5 metriä vettä, niin pyöritään pari kierrosta ja vähän tutkkaille, että onko sitä kallaa missä kohdilla ja miten ne menee ne syvyyskärät, kun ei enää muista. Niin samalla vaapulla mennään. Toisessa on nyt tuo kuusamon uistimen tuo santeri ja toisessa on sitten tuo salamoni, niin mennään nyt kahdella vaavalla vähän aikaa. Souellaan ja nautitaan Suomen kesästä ennen kuin olettaa jikailemaan. Niin tästä kuitenkin pitäisi hyvin ahveneen saada. Niin katsotaan, onko syönillä. Ensimmäinen kala kävi kiinni tässä pienemmällä puolella, vaan ei tarttunut. Ei voinut pohjaa ottaa, kun tässä on 6 metriä vettä. Ja illaksi näkyy tyyntyä melko hyvää. Tässä tämä pienempi puoli on ihan pläkätyyni ja sehän lupasi 1 metriä sekunnissa vaan illaksi. On kyllä viimeisen päälle hyvää keliä. Näkyy korentoa melko paljon tuossa pinnassa olevan, niin joku pienempi kala käy aina niitä napsimassa. Että leikkö harjuksia vaan noita pienempiä taimenia, niin ei ihan varmuutta oo. Niin kierretäänpä tässä ja katsotaan vielä, kun se uudestaan ottaa tässä. On aikaisemminkin käyty ja silloin on saatu joitakin parempia ahvenia ja sitten noita pienempiä taimenia. Noita taimenia on tässä lammissa kyllä hyvästi, vaan on se mitallinen taime aika tiukassa monestikin. Niin satsataan siihen tosiaan iltta, niin kuin aikaisemmin sanoin, ja aikaisemminkin on sillä yöllä saatu niitä isompia. Niin toivottavasti tänäänkin kävi sillä tavalla. Säähdettiin tämmösen penkan laitteen, tässä näkyy olevan 7,5 metriä, niin tuonne rantaa kohden, niin siellä on 4 metriä, 3 metriä ja tässä on tommonen syvään penkka, niin se jatkuu tuonne selän taaksepäin pitemmästi ja sitten vähän joka suuntaan sitten lähtee mataloitumaan. Niin kokeillaanpa tästä. Nyt on tämmönen ihan luonnonväri, tämmönen vihreä hiki ja tuon kymppi rammasella päällä. Niin kokeillaanpa tällä ja katsotaanko tässä mitään kallaa. Tuossa luottamassa aina silloin tällä vilahtaa noita kaloja. Koostajat ei osaa sanoa ihan tarkkaan, että onko isompaa vai pienempää, mutta joitakin satoja rammoja voisin arvioida. Niin katsotaan, tarttuko jikiin seuraavaksi. Ja kyllä tällä värillä voisin kuvitella, että tämä on ollut näihin kirkkaisen vessi ihan hyvä väri. Tai sitten voin kokeilla tuota moottoriöljyn väriä seuraavaksi sitten. Laitan täällä ainakin alakkuun liikkeelle. Eli tuommoista jikkiä kokeillaan ja katsotaan, miten se kala napsuu. Ensimmäinen heitto kohteeseen ja tuolla on semmoinen 4 metriä vettä tuonne, minne heitin. Jarru vähän tiukemmalle. Ahvenellehän se ei tarvii niin tiukalle olla kuin kuhalla, ettei suupiilleen revitä, mutta katsotaan. Tässä hyvin todennäköisesti tarttuu niitä alamittaisia taimeneenkin, tässä niitä pyörii. Tuossa tosiaan kaksi kallaa kävi kiinni, kun tuossa veettiin, niin
Toinen oli semmoinen äkäinen tärppi, ja todennäköisesti semmoinen alamittainen taimen justiinsa vaan. Ei pysynyt niin. Mielenkiintoista täällä Jikillä kokeilla sitten, että saataisiko niitä ahveja, niin tälle päivälle niitä ei ole vielä tullut. Ollaan kokeiltu nyt erilaisia noita kalajikejä lapiopyrstöllä ja siirippipyrstöllä ja ei minkäännäköistä tärppiä. Niin kokeillaan nyt tämmöistä ihan toukkajikiä tämmöisellä V-pyrstöllä. Niin kasirammanen pää ja oikein tämmöinen luonnonväriini, tämmöinen moottoriöljyväriini. Kokeillaanpa tällä vielä ennen kuin lähdetään siirtymään. Tämä on ollut monesti hyvää täällä kirkkaissa vesissä ja jos ei nuo muut jikit toimi, niin tämä on monesti antanut ruokakalat. Niin katsottapa miten käy ne. Viimeisen päälle kyllä on kalakeli kohdallava. Ei ole vielä saatu reppuun täytettä. Tässä on semmoinen 5-6 metriä vettä ja ollaan nyt tämän salamen tässä niin kuin suun aakolla. Tuli ihan se kala ikille. Katohan. Heti kun vaihdettiin jikiin, niin sehän antoi meille ahvenen. Ei oteta vielä tätä kalaksi, mutta semmonen, mitä tämä on, se reilu satainen, niin päästään se vielä kasvamaan. Niin. Komia. Komia väritys, semmonen oikein kirkas ahve. Väritys ja jikin vaihto kannatti, niin ei muuta kuin uutta heittoa. Ei tullut kuin tuo yksi ahven tuosta ja kello on nyt 10, niin lähdetään tuonne isommalle puolelle ja kokeillaan se tuosta saaren kuppesta vielä jikittää. Sitten laitetaan taas nuo viehet kuntoon ja aletaan vetouistelemaan loppuajaksi. Niin eiköhän me tästä joku taimen vielä saada. Siinä on perinteisesti ainakin talvella silloin käyty, kun kuvattiin se pilikkivideo, niin siinä oli hyvin ahven ja siinä saaren kuppassa. Niin kokeillaanpa siitä nyt, että siinä on semmonen penkan reunus. Katsotaan, onko siinä kaloja kotosalla. Tultiin nyt tähän saaren kuppeeseen ja heitelläänpä tästä. Tässä on talvella tullut ihan hyvin ahven. Niin tuossa luottamassa näkyy joitakin kaloja pohjan tuntumassa. Niin kokeillaanpa vielä tästä ennen kuin aletaan vetoa uistelemaan. Täällä on muitakin. Pari muuta venekuntta, niin sopi vähän kahtota, mistä soutellaan, mutta komia on keli, täysin Tyynijärvi. Talanpihan tämä virallisesti on, mutta niin hyvää kalastella ja kohtaa se alkaa se ison taimen otti aika. Yksi tärppi se kävi, mutta ei saatu ylös sitä kallaa, niin otetaan vielä yksi heitto ja sen jälkeen vetouistelu-hommi loppuillaksi. Tarkoituksena tosiaan kalastaa tämä ilta täällä ja huomenna sitten tulla pitkällä hoilualla venneellä. Niin siellä sama homma, että uistellaan ja jikihommia. Niin vähän sama ajatus kuin täällä, mutta huomenna se pääkohdekalana on sitten ahve ja mahdollisesti siika, mutta keskityttäisiin ahvenen pyyntiin ja siika on sitten niin kuin semmoinen plussa. Mutta katsotaan, antaako tämä umppari meille täällä kerättää sitä mitallista taimenta. Sitä on nyt metästetty useampakin kerta, mutta 50 senttisiä on tullut, mutta ne on ollut rasvaeväälissä, niitäpä ei ole saanut ottaa matkaan. Kerran on semmoinen 60 senttinen eväällinen saatu tästä. Toinen oli samalla reissulla kiinni, vaan se irtosi sitten. Katsotaan, miten tänään käy. Ainakin se potki, onko se kokeilla? On se siellä vielä. Mä ajattelin, pääsikö se irti, vaan on. On. Samalla koolla mennään, mitä tuossa päivälläkin oli. Otetaanpa taas haavi esille ja kalaa ylös.
Semmonen 3-5 voisi olla arviointi. Virittyitä kaloja kyllä on. Noin. Mä siirretään mä tuon vapaa tuosta vähän haetulta pois ensin ja... Taas on melko hyvästi kyllä syönyt, että... Ei vietä pitkään käsissä, mutta... Semmonen. 3-5 ja verihän sieltä tullaan, mutta... Se ei auta kuin takaisin laittaa, toivottavasti se sieltä selviää kuitenkin. Käsitellään kuitenkin varoen tuossa muuten. Ei muuta kuin uutta yritystä kehkiä laitetta viehet pyytämään ja lähdetäänpä soutelemaan sitten, kun mä saan tästä vapaa. Et mä nyt on sekaisin enää tuossa toisessa onnesta. Eikö siinäkin yrittänyt kalaa iskeä? Ei tämä kyllä iso oo. Mistä mä taime on? Sepä nähdään kohta, onko yhtä parempi. Olisiko jopa vähän parempi? On se ehkä pikkusen isompi, mutta ei tuo mitallinen vielä ole. Noi. Vähän mitään. Taimeni ei tullut tasaiseen tahtiin. Tämä viimeisin taso on tällä haavissa, niin katsotaanpa miltä se näyttää. Alamittainen on ja laitetaan takaisin kasvamaan, mutta tätä samaa kaliberia nämä näkyy olevan. Niin katsotaanpa tätä vähäksi aikaa näytille. Jos kastellaan vielä toinen käsi tuosta, niin noin. En kerennyt laittaa kun tuohon vapaatelineeseen vavaan, niin joo uuskalakin. Nyt se alkaa syömään. Otetaanpa vapaa pois ja laitetaan kahtomatta, mitä sieltä löytyy. Samma kaliberi. Saatiin tuo kala tuo venneen vierelle. Niin kuin jiki olisi tuolla kalassa kiinni. Niin katsotaanpa, se saadaan sen näytille, että oliko se oikeasti jiki vai mikä tuolla. Noin. Tiedätte, että kaikkia varusteita hajotetaan tässä samalla. Katsotaanpa. Nyt on koukku irti ja täällä on tämmönen tosiaan jiki tässä kalassa oli kiinni. Se vähän löysäsi tuossa haaviin tullessa. Siimon pätkä ja jiki on täällä verta vuotta aika hyvästi. Laitetaan takaisin tuonne haaviin ja se levitellään tämä siima tästä irti. Nyt voi laittaa takaisin sitten. Meillä on ikävä homma tämmöisillä siimot mennään täältä pitkin kiduksia. Se levitelläänpä tämä ja päästään takaisin. Toiseksi viimeistä kierrosta viiä ja nyt on yhtä parempi kuin nyt vei jarro tuo tämä kala. Ja ei kerro tämäkään pitkään olla kiinni tässä onnessakin. On tarttu. Toivotaan, että nyt olisi se päivän paras ja mahdollisesti jopa mittakalaa. On tämä tämän päivän iso. On. Onko kohta 50? On tämä tämän päivän iso, hyvin.
Tämä on jo yli 40 selvästi. Tehdään tämä haavi, niin ruvetaan mittailemaan, että mitä se näyttää. Tämä on oikeasti ihan hyvä kokoinen kala. Oo! Jes! Päivän paras ehdottomasti, niin katsotaanpa minkä kokoinen tämä on. Oo, nyt on jo lähellä sitä 50, mitä ollaan tultu hakemaan. Sitä en kerinnyt kahta, oliko rasvaevää, mutta sepä katsotaan ensimmäisenä sitten. Nyt kun on haavissa, niin kaikki on hyvin. Rasvaevät on kaveri 48 senttiä, onpa komia. Komia kala. Ei ihan mitallinen, pitää laittaa takaisin, mutta... Kello pyörähti yhteen ja aletaan pikkuhiljaa keräilemään kimpsuja ja kampsuja ja lähettää nukkumaan, että jaksetaan huomenna vielä kalastella. Ja lähdetään tosiaan tässä nukkumaan ja jatketaan huomenna sitten sieltä pitkältä hoelualta, niin sielläkin käydään sitten veneellä, niin uistatellaan ja jikitellään siellä. Niin toivotaan, että huomenna olisi ahve paremmalla syynnillä kuin tänään. Tänään ei saatu kuin yksi ahve jikillä, niin katsotaan. Ei muuta kuin palattapa huomenna asiaan. Yö yli selvitty ja tälle päivälle tultiin tänne pitkälle hoelualle, missä on käyty kilikilläkin aikaisemmin. Kerran on täällä käynyt aikaisemmin kesällä ja siinä tuli ihan hyvä kohdassa ahvenia ja joku haukikin. Niin tänään tarkoituksena tosiaan kalastaa vetoa uistelle ja katsotaan heitä kun jikkeekin tuolla jossakin vähän tyynemmässä kohdassa. Ja se vettä aluksi uistinta vaapuilla on tuo Kuusamo uistimen tuo santerivaappu muikkuvärityksellä näin aluksi ja sitten on vielä toinen muikkuväritys, tuommoinen jessivaappu. Ja tämä järvi on tämmöinen hyvin syvää tästä keskeltä, niin mennään näitä syvää reunoja tässä rannan tuntumassa. Niin kokeillaan siitä, saadaanko ahventa tarttumaan siiman päähän. Ja tässähän on kyllä ihan siikka ja ihan hyvä kokoistakin, niin semmoinenkin saattaa sattua siiman päähän, jos pienempää vaappua uistuttaa. Veneet tosiaan saatiin luontokeskuksen kautta vuokrattua, niin päästiin tuohon ihan rantta, niin saatiin tavaraa kätevästi tuohon veneeseen ja lähdettiin soutelemaan tästä alle nyt. Parisen 100 metriä souvettu. Souvetaan tätä pitkin järveä ja katsotaan missä vaiheessa tehdään tulee, että tässä on hyviä nuotiotekopaikkoja useampikin tuossa järven rannassa. Niin ei muuta kuin jäädä odottelemaan ensimmäisiä tarpeita. Ollaan tovi souvettu ja useampi kalapaikkakin ohitettu, ei ole yhtä tarpeita tullut. Ja nyt ollaan tämmöisen kotalikon reunalla, näkyy olevan 4 metriä vettä. Ja tuossa lähellä on ensimmäinen tulipaikka. Ei mennä vielä siihen, mennään tuonne kokalmasta kohti. Ja mennään sitten sinne tulille. Ja tässä varmaan pitää uistinta pikkuhiljaa vaihtaa. No nykyiset uistimet on semmosia, että ne ei varmaan pari metriä syvemmällä, että ei paljon mennä. Niin ei mä haluu mitään syvänen vaappuja olla mukana, mutta laitetaan vähän erilaista eri väristä kuitenkin. Tässä on semmoista 4–7 metrin syvyyttä pääosin tähän mennessä uisteltua. Aika huonosti on näkynyt luottamassakin kallaa, niin pitää tehdä kohta vähän suunnitelman muutoksia, mutta kokeillaan vielä ja mennään samalla taktiikalla näitä syvään penkan laitoja. Ne on ollut ainakin ennen ihan toimivia. Kala on vielä kans oli ihan hyviä saalita näistä kun kala oli vaan syönyt. Pysähdyttiin tässä välillä ruokatauolle ja tässä nuotiopaikan luona on tämmönen matala patti, niin laitettiin ankkuri pohjaan ja nyt laittoin tämmösen särjen näköisen jikin paikalleen. Tässä on 14 rammanen nuppi tässä päässä. Ja heitelläänpä tässä vähän aikaa ja ollaan jo heitelty joku heitto, ei ole vielä napsunut. Niin
laittaa vielä joku heitto ja sitten jatketaan uistelua tuonne eteenpäin. Niin vaihdettu erilaista uistinta sitten siiman päähän. Tuossa veettiin tuota Kuusamon uistimeen santereen, niin nyt laittoi siiman päähän tai tähän perukkeeseen valmiiksi tämmösen Salmo Hornetin tämmösen vaikka niin kirkkaan oranssikeltaisen. Niin kokeillaan tuolla vaikka sen syvemmälle meekkään, niin jos olisi tänne se ärsyväri, se parempi väri. Heitelläänpä ekana joku heitto tässä näin. Heiteltiin tuossa yhdessä kohdassa, oli semmonen lahoukka, niin ihan matala, niin heiteltiin lottolippolla, niin sieltä tuli semmosia pienempiä ahvenia, mutta niitä ei mahdollisikaan keneen puutettu. Ja tosiaan laitettiin Salmon Hornetit nyt pyynttiin ja lähdettiin soutelemaan takaisin päin. Ja tässä ollaan kohta nulla talvisilla pilkkipaikkoilla, niin mennään sinne ja ikataan vielä sieltä ennen pois lähtöä. Hiljaista kyllä on ollut, että ei ole kyllä kaloja napsunut vetouistellessa, niin en tiedä onko vikaa vieheessä vai missä, mutta kokeillaan vielä sitä hikihomma ennen pois lähtöä ja syömistä. Niin tässä vielä souvellaan vähän matkaa sinne. Ensimmäinen kala tarttu justiinsa kiinni tässä. Ei ole kyllä iso tämä, mutta tämmösen oranssin hornettiin, niin sieltäpä se tulee. Tässä on tämmönen niemen nokka, niin melkein sen kohdalta. Niin mietit tästä olisi koukattu tuonne syvemmälle, mutta tästäpä se tarttu. Katsotaanpa, ihan hyvä kokoinen ahvehan tämä on. Oo. Semmonen 150. Tää heilahtaa. Katsotaanpa, kun se Tämä me voidaan ottaa ihan paisti ahveneksi, vaikka ei ole yksi tullut tähän mennessä, mutta jos tullut lisää, niin komii. Ensimmäinen, mutta toivottavasti ei viimeinen tälle päivälle. Tultiin vielä ennen lähtöä jikaamaan tähän saman kohti, missä talvella tuli ihan hyviä ahvenia. Niin joitakin ahvenia tästä on tullut, ei mitään isoja vielä ja joitakin tärppäjä, mutta ei ole vielä ylös asti saatu parempaa. Meillä muutama heitto heitellään ja sitten lähdetään tosiaan poispäin. Pari päivää ollaan täällä Hossa nyt kalasteltu, eilen umpparilla ja tänään täällä pitkällä hoelualla. Ja sää on ollut kyllä hyvä, että ei ole isommin tuullut ja aurinkokin on välillä paistanut. Niin mukava ollut kyllä kalastella. Ja eilettä niitä taimia niin tuli määrällisesti ihan hyvin, mutta ei mitään isompaa tullut. Se oli 48 senttiä isoin ja sekä ei ollut vielä tosiaan mitallinen. Että silleen kotiin viimeisiä ei hirveästi jäänyt, mutta hyviä kokemuksia senkin eestä. Eikä siinä tällä kertaa tästä tämän kummempaa. Kiitos kun katsot videoon ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistähän tilaukseen. Ja jos tykkäsit videosta, niin painahan peukkoon. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!